Huomenta ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Tänään on siis tiistaipäivä ja on 5.10. Mutta mä en ole menossa tänään kouluun, vaan mulla on tänään koko päivä oikeastaan täynnä kaikkea sometyöhommia, joten pääsette seuraamaan tällä kertaa vähän tällaista päivää. Joo! Tervetuloa seuraamaan mun päivää. Kello on siis nyt 7:45 ja mulla alkaa ensimmäiset kuvaukset 9:00. Ne on jossain keskustassa, mutta mä en tiedä tarkkaan sitä sijaintia, että missä ne oikein on. Joten musta tuntuu, että Google Mapsilla mennään. Eli se on päivän ensimmäinen ohjelma. Tai ihan ensiksi aamupalan. Mä siis lähdin nyt kävelemään kohti sitä kuvauspaikkaa. Se on siis joku hotelli keskustassa. Täällä kohta tarkistaa, että mihin oikein mun pitää mennä. On saapunut, joten nyt mennään etsimään kuvauspaikkaa. Mä tulin tähän vessaan, koska mun pitää vaihtaa tollaset vaatteet. Tätä kuvausta varten. Mä otan ihan nopea tästä muutama ellis. Tuu vähän tänne päin. Sä voit vaikka just sieltä näytöltä. Ota ihan, oot sä liikkunut yhtään siinä? Ota semmonen hiireaskel vasemmalle. Moi vaan, Nelli. Nyt on päivän ekat kuvaukset ohi. Kello on ehkä 11:30. Nyt on kotiin saavuttu. Mulla on ihan jäätävä väsymys. Mä en tiedä niinku mistä tää tulee. Mutta toivottavasti piristyisin. Mun tää lähtee ihan kohta treenaamaan. Toivotaan, että se piristää. Mut sitä ennen mä nyt syön jotain ja sit mä lähden treenaamaan. Mä onnistuin pari päivää sitten rikkomaan mun tietokoneen laturin. Ja no, mun tästä tänään mennä ostamaan tähän uusi laturi. Vitsi, kun mä en niinku muistanut tätä, kun mä olin tuolla keskustassa, koska voisin voin ostaa uuden samalla. Mutta no, pitää mennä tänään sitten myöhemmin vielä ostamaan tietokoneeseen laturi, koska mä tarvin tää koulussa esim. Niin vähän huono, jos en pysty laudata sitä. Mä sain syötyä ja vaihdettua treenivaatteet. Sori, kun mä oon kuvannut vähän huonosti. Mulla on jotenkin niin semmonen väsynyt fiilis. Hirveesti motii kuvata, mutta toivottavasti tämä tästä piristyy, koska muuten tästä videosta tulee varmaan aika huono. Joo, nyt mä teen mulle treenilaturin ja lähden treenaamaan. Sit kivoin vaihe. Sit menoksi kohti salia. Siis tää keli on kyllä aika hirveä, koska täällä on kylmä ja sataa vettä. Jos teit kiinnostaa enemmän mun treenijutut tai muutenkin vaan elämä, niin kannattaa ottaa mun Instagrami seurantaa. Ja jos teit kiinnostaa esim. CrossFit-jutut, niin kannattaa ottaa myös mun ja äitin yhteinen Instagram-tili haltuun. Se on aika lailla CrossFit-painotteinen tili. Siis täällä salilla on kyllä ihan parasta aina treenaa tähän aikaan. Ja tää sali on ihan superiso ja täällä on yksi ihminen mun lisäksi. Niin mulla on koko tää toinen puoli omassa käytössä. Ei tarvi olla sosiaalinen. Koska täällä ei ole muita, niin mä ajattelin yhdistää, jos mä osaan mun puhelimen tähän tosta musiikit. Nice. Siis mulla on edellisestä treenistä vatsat niin kipeänä, että mä sattuin jo valmiiksi, kun se tuli nauraakin. Ja sit tästä on vatsoja, niin toi ei ihan suju, koska niinku mulla on vatsat aivan järkyttävää jumissa edellisestä treenistä. Nyt on treeniosio tehty, siihen meni noin 1:40 ja nyt mulla on vielä edessä 1,5–1 tunnin PK. Mä ajattelin tehdä sen tuolla kuntapyörällä. Mutta jos joku siellä ihmettelee, että miksi mun treenaaminen tällä hetkellä ei näytä semmoiselta oikealta crossfitilta, niin se johtuu siitä, että käytännössä mitä kauempana kisat on, niin sitä vähemmän tehdään sellaista oikeaa crossfittia. Ja sitä enemmän keskitytään kaikkeen tollaiseen muuhun niin kuin voiman kehittämiseen ja kaikkeen tollaisiin, niin kuin, mitkä sit auttaa. Siis kyllä mullakin tällä hetkellä niin kuin muutama päivä viikossa on oikein semmoista kunnon crossfittia. Suurin osa on kuitenkin treeneistä tai kaikkea muuta. Ja joo, mulla on siis oma henkilökohtainen valmentaja, joka tekee mulle nämä ohjelmat. Joo, en mä tiedä mitä kaikkia mun tässä selittää, mutta siksi ehkä niin kuin saattaa näyttää vaikka hieman oudolta. Että tämä treeni ei ole
ehkä sanonut ihan tavallista crossfittia, mutta noi kaikki niin tukee sit niitä muita liikkeitä ja kunnon crossfittia. Koska mullekin seuraavat kisat on luultavasti vasta niin kuin ensi vuoden puolella, joten nyt on hyvin aikaa sitten kehittää kaikkea. Mut nyt mä menen tekemään PK:n. Mulla on ihan sikona kaikkea niin kuin työhommia, kaikkea niin kuin sähköpostia vastailuja ja tollaista niin kuin vielä tekemättä tältä päivältä, mutta toi on hyvä, kun mä voin tehdä niitä samalla tossa, kun mä pyöräilen. Vähän mietin, että tuleeks mulla vähän kiire, koska kello on niin kuin kohta 3:30 ja mulla alkaa ne yhdet podcastin äänitykset. Mä kerron siitä kohta lisää 6:00 ja mun pitää käydä niin kuin postis, suihkus, syödä, käydä ostaa se tietokonelaturi, vielä kävellä sinne niin kuin äänityspaikkaa. Ja tästäkin menee niin kuin tästä salilta kotiin 40 minuuttia. Taitaa tulla vähän hoppu, mutta mä PK ei mene yhtään nopeammin, vaikka kuinka lujaa mä tässä pyörän. Mulla olisi ollut tässä nyt niin kuin 1.5 tunnin PK, mutta mä jouduin tehdä vaan 1.5 tuntia. Siis mä olisin oikeasti halunnut tehdä vähän pidempään, koska mä tykkään tehdä PK:ta. Siis mulla on aivan jäätävä kiire, joten nyt ei ehdi. Siis mun pitää käydä niin kuin 2 eri postissa. Mulle tuli ilmoitus, että se mun toinen paketti ei olekaan saapunut sinne paikkaan, mihin se piti. Mutta onneksi tossa niin kuin aika lähellä sit niin kuin mun kotiin, et vaan jossain kilsan päässä ja ne ei oo kovin kauan kuitenkaan niinku toisistaan. Mä käyn nyt hakee sen niinku tässä samalla sit kun mä pääsen sinne kotia kohti. Mä oon hakenut tän toisen paketin ja hakee se toisen. Mä en itse asiassa tiedä, että niinku mitä sieltä tulee. Mä sain haettua molemmat paketit ja toi paketti, mistä mä en tiennyt, että mitä siellä on, niin siellä olikin ne mun puhelinkuoret, missä mä puhuin siinä mun uuden puhelimen unboxausvideossa. Joten ne tuli vähän ennemmin niiden kuului tulla, joka on kiva asia. Nyt on kotiin saavuttu. Mä laitan kameran lataukseen, koska tästä loppuu ihan just akku ja meen suihkuun, joten hei hei. Mä sain vaihdettua mun AirPodeihin nämä kuoret, mitkä mä tilasin. Ja sit myös mun puhelimeen nämä uudet puhelinkuoret. Laitoin tähän myös kiinnittään mun korttikotelon, kun tää on aina niin kätsy. Luotat vaan omaan tekemiseen, mä ainakin luotan. Luotan ihan 100% sun tekemiseen. Että mulla on ihana valmennus. Nyt mä rupean siis lähtemään. Mulla on vielä hiukset vähän märät, mutta ei voi mitään. Mun pitää nyt lähteä, että mä eihin käydä ostamassa sen tietokoneen laturin. Oikeesti mun täytyy juosta tonne keskustaan. Ja sit Sanomatalolla on ne podcastin äänitykset, joten sinne siis. Mä voin matkalla vähän selittää tarkemmin, että niinku mikä podcast, mikä homma, koska nyt mun tää lähtee. Siis mä oon nyt jo saapunut keskustaan, koska mä puhuin tässä matkalla äitin kanssa puhelimessa. Niin mä en kuvannut mitään, mutta nyt sain laturin ostettua ja seuraavaksi kohti Sanomataloa. Ja mä oon menossa siis Villit Wellness-mimmit kästiin vieraaksi. Tää on aika siistiä, koska siis se on podcast, jota mä kuuntelen ihan sikana. Joten todella siistiä ja jännittävää, että nyt seuraavaksi mä menen sinne vieraaksi. Siis mulle käy aina näin, ihan joka asiassa. Mä luulen, että mä oon ihan sikan myöhässä. Ja sit mä oon oikeesti etuajassa. Taas mulla ei oo enää pitkä matka, että mä oon tuolla Sanomatalolla. Mulla on 25 minuuttia aikaa siihen, että mun pitää olla siellä. Joten mä oon taas ihan sikana etuajassa. Siis mä en tiedä mikä homma tää on, että mä oon oikeesti aina etuajassa. Mutta toisaalta on tää ehkä parempi kuin että ois aina myöhässä. Mä saavoin tähän Sanomatalolle. Hoidin tossa just puhelimella äsken yhtiä soppariasioita. Stailin myös sähköposteihin. Koko ajan hommia tänään, mutta tällaista tää on, kun on yrittäjä, niin kyllä niitä töitä vaan saa tehdä koko ajan, mutta ihan hauskaa puuhaahan tää on, tai siis tosi hauskaa, enhän mä tää muuten tekis. Sitten mä myös tajusin, että itse asiassa toinen paketti, minkä mä hain tänään postissa, niin liittyy myös yhteen yhteistyöjuttuun. Samallahan mä oon koko ajan kuvannut tää YouTube-videoa ja päivitellut Instagramia ja kaikkea tollasta. Tästä näette, että miltä esimerkiksi voi näyttää tällainen someyrittäjän päivä. Eihän tietenkään kaikki päivät ole tällaisia samanlaisia. Mutta siis toi sähköposteihin vastailu ja puhelinsoittoihin vastailu niin on sellaista, mitä tulee oikeasti tehtyä päivittäin. Et se on niin kuin yksi iso osa kyllä. Mä en tiedä, kiinnostaako teitä, että haluaisitteko nähdä enemmän tällaista, että minkälaista on niin someyrittäjän arki. Haluaisitteko te enemmän, että mä näyttäisin just näitä niin kuin behind the scenes matskuja, mitä ei niin kuin normaalisti vaikka My Day-videoissa. Nyt mä oon saapunut tänne ääntöstudioon ja kohta aloitetaan äänittämään. Toinen kyllä. Juontaja kyllä vielä puuttuu. Toinen juontaja vielä puuttuu. Meillä on Tiia vähän myöhässä, mutta me laitetaan se punnertamaan tuossa kohtaa. Koska tää jakso nyt tulee ulos? Ensi viikon tiistain, eli 12.10. 12.10. Menkää kuuntelemaan Suplasta. Sieltä Matti myöhäinen saapuu. Hello! No hello! Tervetuloa äänityksiin. Kiitos. Tervetuloa punnertamaan. Mitä ihmettä? Punnerappas 5 kertaa. Sä on sun rangaistus. 5 kertaa? Joo, sä oot myöhässä. 1, 2, 3. Aika vaan! Yes.
Nyt me saatiin meidän jakso äänitettyä. Sitten tuli hyvä jakso, joten suosittelen mennä kuuntelemaan silloin. 12.10. Kyllä, Suplasta löytyy. Jep, villit wellness mimmit. Ja itse asiassa mun mielestä tuli tosi mielenkiintoinen jakso. Puhuttiin CrossFitista paljon, mutta myös tosi paljon näistä somejutuista. Ja someyhteistöistä ja mitä niiden takana tapahtuu. Ja mitä mokia siellä voi käydä. Joten nyt menkää kuuntelemaan se sitten, niin tiedätte vähän enemmän. Mitä ei ole ehkä täällä YouTubessa tullut esille. Nyt on podcast äänitetty, siitä tuli ihan super hyvä, toivottavasti. Ainakin oli tosi kivaa. Mut siis joo, nyt mä kävelen kotiin ja kello on siis noin 7:30. Kotiin saavuttu, en ehtinyt ottaa vielä takkia pois päältä. Tai jos nyt mun takaa katsoa tietokoneelta yksi juttu. Mutta joo, nyt takki pois päältä. Mutta mä lopetan tän videon nyt tähän, koska kello rupeaa olemaan 8. Ja tänään mä en oikeastaan enää tee sellaista, mitä mä kuvaisin. Mä teen seuraavaksi iltatoimet. Ehkä erotan tää video, tai sit katon vaikka jotain ohjelmaa, tai jotain tollasta, joten ei enää mitään kuvattavaa. Mutta laittakaa videolle peukut pystyyn, jos tykkäsitte tästä videosta, tilatkaa ehdottomasti myös mun kanava. Ja joo, moikka!